Tahdotko sä kasvaa uskossasi ja oppia tuntemaan Raamattua paremmin? Jos sun vastaus on kyllä, niin tervetuloa, sä oot löytänyt oikean kanavan. Hei, mun nimi on Harri Grönstrand, tunnetaan myös nimellä Veli Harri ja mä oon ollut Jeesuksen seuraaja jo yli 10 vuotta. Näiden vuosien aikana mä oon palvellut helluntaiseurakunnissa monissa eri tehtävissä, mutta jo useamman vuoden ajan mun työ on painottunut enemmän ja enemmän Raamatun opettamiseen. Mä valmistuin IK-opiston Raamattukoulusta suorittaessani seurakuntatyön tutkinnon, jonka jälkeen mun palvellut sanassa niin paikallisena kuin kiertävänä puhujana. Mun sydän palaa opetuslapseuttamiselle. Tämä tarkoittaa sitä, että mä haluan tukea ihmisten hengellistä kasvua ja nähdä heidän löytävän oman paikkansa Jumalan suunnitelmissa. Tämä on yksi syy siihen, miksi mä aloin 2 vuotta sitten tekemään säännöllisesti näitä videoita. Tältä kanavalta sutut löytämään raamatullista opetusta kristinuskon totuuksista, jotka vahvistavat ja kasvattavat sua uskovana. Sä voit löytää erilaisia ohjelmia koottuna omiin soittolistoihin tämän kanavan soittolistat-osiosta. Tällä hetkellä sieltä löytyy ohjelmia kuten Kysy pastorilta, Aktiot, Saarnat, Päivän sanat, Raamattuhetket, Uskoontulotodistukset ja paljon muuta. Mun tarkoitus on pyrkiä tekemään säännöllisesti näitä videoita viikoittain. Ja jos sua kiinnostaa nämä asiat, mistä mä oon puhunut, niin laita kanava tilaukseen ja klikkaa myös sitä tilausnapin vieressä olevaa kellon kuvaa, niin sä saat aina ilmoituksen uusista videoista. Jos sä myös koet, että nämä videot on ollut sulle jotenkin siunauksena, niin olisi hienoa, että sä laittaisit hyvän kiertämään jakamalla mun videoita eteenpäin. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.